tervetuloa uuden videopariin. Ja mä istun tällä hetkellä Nissan Skyline R33 GTS-T:n kyydissä. Tämä on auto, joka ostettiin firmalle myytäväksi. Mä ajattelin, että tämä on nyt sen verran spesiaali, että mä haluan tehdä tästä niinku esittelyvideon. Te, jotka olette pidempään seuranneet, mä yli pari vuotta sitten vissiinkin tein viimeksi jonkun esittelyvideon autosta. Niin mä ajattelin, että voitaisiin nyt katsoa vähän yhdessä läpi, että minkälainen peli tämä on. Ulkopuolisesti sisustaltaan, mitä osia tähän on käytetty ja minkälainen kokonaisuus on. Voit laittaa mulle viestiä tai tuolta JDM Outletin sivulta myynti@jdmoutlet.fi, niin sieltä saa sitten lisätietoa autosuhteen. Tämä auto voi mahdollisesti olla myös sitten sun. Katsotaan vähän läpi yhdessä, että minkälainen kulkija on kyseessä. Joo, eli autohan on ylimaalattu. Tää on törkeä siisti oranssi niinku livenä. Ja porin muutokset, mitkä tähän on tehty, niin noi takaposket. Ne on levitetty, siinä on levityssarja kiinni. Tästä sivuprofiilista vähän huomaa, että mitä paljon se tulee niinku ulospäin siitä vakiosta. Hiilikuitunen siipi siihen on isketty. Todella tyylikäs. Sopii mun mielestä täydellisesti tohon jatkoksi. LED-umpiota tänne taakse päivitetty. Vanteena siinä on GTR-takavanteet ja vörkipultit löytyy sieltä. Toi on R88R, semisliksit löytyy alta. 3,5-tuuma putkisto. Sitten tosiaan puskuri noin levityspalat ja splitterit ja sama helmoissa. Täällä helmojen päädyissä on tommoset pienet repeytymät, halkeamat molemmin puolin. Vasemmalla takana tuollainen kohta ja sitten tämä vasen etuhelma pääty, siinä on kans repeämä. Ylimaalattu on kokonaan kyseinen auto, tosi siistin värinen, oranssi on kyseessä livenä, tämä pitäisi aika lailla nähdä. Alustan puolelle on päivitetty etu- ja takavakaaja ja alusta puslata kaikki päivitetty. Nämäkän tuntuneet on alustaltaan ja siihen meidän toimesta päivitetään sitten ihan uusi BC Racingin alustasarja, koska nykyinen setti mikä siellä on, niin yksi iskari siellä vuotaa, niin siltä osin tulee sitten uusi setti alle. Siinä oli aika lailla ulkopuoliset muutokset, mitä tähän autoon on tehty. Kurkataan vähän sisältä, että mitä kaikkea sieltä löytyy. Elikkä siinä on Braumin kuppipenkit, ne on kipattavat. Sitten täällä on Driftworksin nelipistevyöt. Autoteemaan sopivat oranssit. Sitten tuolla on puolikaaret, eli takapäässä on häkki. Ja se on pultattava ja sekin on maalattu oranssiksi. Takapenkit on poistettu käytöstä, voimennusmatto on laitettu tilalle, hattuhyllyltä löytyy vahvistin. Täällä takanahan ei nyt muuta oikeastaan oo. D&D:n kolmipuolinen mokkaratti ja siellä on Haltekin näyttö, eli saadaan kaikki tiedot sitten siihen. Eli normimittarista tilalle on tehty oikein tyylikäs paneeli ja valot laitettu tonne. Tosi hyvin on toteutettu. Nää kaikki paneelit on teipattu hiilikuitukuosilla. Siinä on pari mittaria ja soitin totta kai löytyy. Ilmastointi on paikallaan ja Nisman uppi siinä on paikallaan ja ei siinä oikeastaan muuta. Nisman matot on kans. Sitten tosiaan Extremen tuplamassakytkin on siellä vaihdettu. Sitten löytyy myös lukkoperää. Ja sitten onkin tuolla tekniikan puolella on aika paljon osia, mitä kaikki on tehty. Eli sisuskalut on vaihdettu sinne ja osalista on pitkä. Mutta katsotaan noin pääsääntöisesti, että mitä tuolla pellinalla on. Tältä tosiaan näyttää konehuoneen puoli. Ja siellä on tosiaan tomeen nokat, tomeen kannentiiviste, tomeen säädettävät nokkapyörät, hydraulinostajat, ARP-kansipultit on siellä, CP-takomännät, H-profiili, kiertokanget, laakerit on vaihdettu, damperi on vaihdettu, N1-öljypumppu, N1-vesipumppu, LS2-sytytyspuolat on vaihdettu sinne tuohon päälle, tonniset suuttimet, Valpron polttoainepumppu on sinne vaihdettu. Sitten on Misimoton jäähdytintä siihen laitettu. Ja Misimoton välijäähdytin löytyy tuolta välistä. Ja tuolla takana on sitten Misimoton öljyjäähdytin kanssa laitettu. Eli se on tuolla jemmassa. TurboSmartin bensapainesäädin. TurboSmartin hukkaportti on sinne vaihdettu ja se on 60 millinen.
Sitten on kustomi imusarja siihen tehty ja kustomi pakosarjaa kans siellä kiinni. Ja sit tosiaan BorgWarnerin ahdin on siellä paikallaan. Siinä on nopeasti selostettuna tekniikan päivitykset. Siinä nyt käytiin vähän autospeksejä läpi. Totta kai mäkin vähän lunttasin, että mitä kaikkea siellä on tehty. Ja näitä vähän kokonaisuudessaan, minkälainen skyllä on kyseessä. Mun mielestä tosi hyvän näköinen. Mä ajelin tuossa ihan pikku pätkän. Tuli tähän leimakonttori pihaa, kävi hakemaan tuolta kahvikupin, vedi kahvin ja tässä parkkialueella sitten vähän kuvailin tätä. Mä lähden tästä nyt tonne tien päälle taas ja mitä tuossa äsken aikaisemmin tähän ajoin, tää muutamat kilometrit, niin alustalta on tosi jämäkä tuntunen. Mä lähden kokeilemaan tonne tien päälle, että miltä tää auto tuntuu tuossa eri nopeuksissa. Käyn hakemaan tuolta työpaikalta ton Miksu-kyytiin. Miksu pääsee vähän kuvailemaan tuolta ulkoota ja sitten tästä kyydistä. Nyt saavuin tähän firmalle. Jussikin on mestoilla. Kube, kyllä te tiedätte. Sano, että on varmaan niin kuin nopein auto, mitä mä oon ikinä ajanut, ja aivan sairas laitos. Ajotuntuma on niin kuin ihan helkkari hyvä, ja toi tuntuma koko autossa, niin huomaa, että sitä niin kuin oikeasti laadulla rakennettu ja hyvin tehty, niin ei mitään pahaa sanottavaa. Helvetin maukas peli kaikin puolin. Mut tämmönen esittelyvideo tällä kertaa. Mä kiitän, kun katsoit videon, ja me nähdään taas viikon päästä sunnuntaina todennäköisesti. Laita ihmeessä kanava tilaukseen ja laita ihmeessä joku kommentti, mielipide tosta autosta ja hei, mulla on oikeastaan muuta. Me nähdään taas, moro!